Maanantaina aamuyöstä tärähti julki vuosikymmenen kovin ilmastoraportti, IPCC:n ilmastoraamattu. Mitä mieltä, Laura? Ilmasto uudiseen. Ja ilmastokeskustelu sähköistä. Puhutaan siitä, että tämä on kohtalon vuosikymmenen. The final call, global emergency. Me, eli minä täällä ilmastouutissa keskitytään tänä ensimmäisenä vuotena siihen, mitä sinä ja minä voidaan yksilöinä tehdä. Asuminen, liikkuminen ja sitten ravinto ja tietysti muu kuluttaminen. Vaikka toi raportti on lähinnä hallituksiin varten, niin siinä mainittiin kuitenkin tää yksilöiden vastuu. The report clearly shows that behavior and lifestyles are important elements of the feasibility of limiting global warming to 1.5 degrees Celsius. Ja erityisesti mainittiin tämän jakson aihe. There are also elements related to diets, which are important elements of feasibility. Ruokavalio. Joten ruvetaan. Hommiin! Oletko sinäkin kyllästynyt lihattoman lokakuun trendipelleilyyn? Oletko sinäkin huomannut, ettei se ole lähellekään tarpeeksi? Ratkaisu on päästötön paskakuu, joka toistuu joka kuukausi. Unohda alistettujen orjaeläinten liha, joka maistuu ihan toimistotyöntekijältä. Ja muutenkin on aivan sairas ilmiö. Vain villinä kasvaneet riista, järvikalat ja kunnon vitun silakka kelpaavat päästöttömään ruokavalioon. Nykyajan pullamössä kansa on tottunut kaiken maailman kirsikkatompskuihin jopa talvella. Kasvihuoneen lämmittely talvella on nössöille! Todellinen paskakuun viettäjä syö talvisin suomalaisia varastojuureksia, jotka on itse vieläpä riistänyt maan povesta. Varmasti moni lokakuun lihaton löysäilijä häkeltyisi riisin uudelleidessä ärsä, jos ymmärtäisi, että riisin päästöt on yhtä saastuttavat kuin broileri tai porsaa. Todellinen isämme maan luonnon suojelija suosii suomalaista perunaa. Sotiemme veteraanitkin selvisivät perunan voimalla. Vain kiusaajat riistävät vasikan emoltaan ja juovat itse vasikan maidon. Älä kiusaa, juo kauraa! Kauraa, kauramoottori! Näin ruokasi päästöt voivat vähentyä keskimääräisesti 1700 kilosta alle 400 kilon vuodessa. Joka kuukausi voi olla uusi päästötön paskakuu. Tervetuloa tänne Ylen pommisuojaan, mun ja kanistereiden seuraan. Päästöpaasto on kohta takana 4 viikkoa. Ja päästö täältä ajalta tulee olemaan 140 kiloa, joka on reilusti tavoitteen alla. Ruoka on yksi 4 tärkeimmästä ilmastovalinnasta. Ja tämmöiseen 2 tonnin tavoitteeseen ei pääse mitenkään ilman ruokavalion muutoksia. No niin. Mä siis vihaan tehdä ruokaa. Tää ei ole mulle mikään semmonen kiva harrastus, musta on ajan hukkaa. Mä näen ruoan vaan semmosena polttoaineena, jota mun on niinku pakko saada jostain. Mut onneksi Laura osaa tehdä ihan parasta vegaaniruokaa. On tiettäkö ruoka Instagramit ja kaikki. Mä yritän niinku lähinnä autella ja yleensä keskityn pilkkomiseen. Me ollaan syöty nyt siis parisen vuotta kasvisperäisesti, niin tää paasto ei oo edes niin paha ruokavalion osalta. Ilmastoystävällisessä ruokavaliossa on noin 1 000 000 asiaa, josta vois puhua. Mutta mun laskuri kaventaa tän 8 ainesosaan. Nauta, muut lihat, kala, juusto, maitotuotteet, riisi, kasvihuonekasvikset talvella ja kananmunat. Näillä on kaikille eri ilmastovaikutukset, mut ite on lopunut siis kaikesta näistä. Nyt myös riisistä. Tällä ruokavaliolla mä säästän yli 1 000 000 päästöjä verrattuna keskimääräiseen suomalaiseen. Nämä mun pöntöt saa siis normaalilla ruokavaliolla melkein täyteen pelkästään syömällä. Onneksi nämä ilmastolle haitalliset ruoka-aineet on oikeastaan kaikki korvattavissa. Lihallekin on jo 10 eri kasvisvaihtoehtoja, joista saa aika samanlaiset kiksit. Jollei siis järvikala tai silakka kelpaa. Ruokavalion lisäksi tää laskuri mittaa mun kulutusta ravintoloihin, siis euroissa. Tulee täällä jotain vittuilti. Ja tää on itseasiassa mulle se vaikein rasti. Ei mitään kotiin tilattua safkaa tai lounastreffejä. Jos mulla on joskus sosiaalisesta paineesta pakko mennä ravintolaan, niin mä juon siellä taskukaljaa. Ihan yksi näistä nauriin järsivistä tää ei kuitenkaan oo, koska meillä on tavana kokoontua syömään isommalla porukalla. Ja tää porukka on alun perinkin se syy, miksi tää ruokavalio on mulle helppoa.
Laura lisäksi monet mun ystävät on aloittanut vegaanisen ruokavalion paljon mua aikaisemmin. Paremmassa tapauksessa se on ollut mun ystävän porukalle nimenomaan yhdistävä tekijä, puheenaihe, yhteinen harrastus. Ja sitä täytyisi olla koko ilmastoaktivismin muutenkin, yhteisöllistä, ei niinkään yksinäistä öyhöttämistä. Kattokaa tästä IPCC-raportista tätä yhtä kuvaa. Tässä on globaalit päästöt tähän asti ja niiden ankara leikkaus vuosisadan puoliväliin. Tämä yhteiskunta toimii edelleen 85% fossiilisilla polttoaineilla, joiden käyttö pitää lopettaa vain muutamassa kymmenessä vuodessa. Tämä on suurin ja nopein yksittäinen muutos koko ihmiskunnan historiassa. Kyllä tää niinku aika vitunmoista yhteisöllisyyttä vaan. Todennäköisesti tulet niinku täysin sekoomaan. Mitä järkeä tuossa on?